Backcruisin Kari veti kovan ajan 348 pisteitä, eli siellä ei ole parikymmenystä ollut niin kuin päivän pohjiin eroa. Siinä tullaan tyylillä. Valkoisen tosiaan... Mika tulee sieltä pikkasen, ehkä puuttuu jo osia lauantain jäljiltä, mutta ei se mitään menoa haittaa. Että siitä hyvä hyppy. Lasikuitua pikkusen siinä. Näin on. Irtotavarana kaikki ihan hyvin. Kyllä. Tarkkaavainen katsoja oli siellä olkapäällä. Ja nyt hei, toivotaan kovasti Mikka sellaista, että vaikka sulla onkin nyt tämä niin sanottu välivuosi sen pikkuneirin takia hyvä syy ehdottomasti, toivotaan silti, että ensi kesänä nähdään isoin joukoin, sankoin joukoin sitten Kangasalla jälleen tuolla hiekkamontulla. Kyllä. Tämä on laji, joka pitää vähän parempaa keliä, mutta oli keli mikä tahansa, niin joka tapauksessa ajetaan, että ilman muuta kaikki paikan päälle katsomaan ja toivottavasti ensi vuonna suomalaiset kuskit ottaa sitten oman tonttinsa haltuun, että tänä vuonna kävi näin. Ja ai, siinä tulee sitten vielä sunnuntai-iltapäivään. Aarne kuittaa vielä sieltä. Tyylikäs Tyylipuhtaan takavoltiin. Sen ihmeellisin suurimman ei tainnut mitään kummaa tapahtua ja autolle Arne pääsee siitä jatkaa vielä sitten. Kyllä. Lähtee varmaan sitten moottoritiellä jälleen kohti kotia. Kyllä, laivarantaa, joo. Näin on. Juuri näin. Joo, tää on todellakin hei sellainen laji, joka pitää ehdottomasti nähdä livenä paikan päällä, jotta ymmärtää minkälaista rinteestä, minkälaista vauhdista ja meiningistä tuolla on kyse. Ja se on kyllä koko perheen tapahtuma ehdottomasti.